Terve! Tänään on aiheena uteliaisuus. Uteliaisuus on sitä, että jos on ihmisellä tosi vahva uteliaisuuden tarve, niin se on ensinnäkin lukenut kaikki nämä kirjat jo ehkä moneen kertaan. Ja ylipäätään se rakastaa hankkia uutta tietoa, ajatella, miettiä, pohtia, kehitellä konsepteja ja strategioita ja ideoita, riippumatta siitä, onko niistä mitään käytännön hyötyä vai ei. Ja jos sitten taas on tosi matala uteliaisuuden tarve, niin tässä Stephen Ricen teoriassa se tarkoittaa sitä, että haluaa kyllä oppia ja on motivoitunut hakemaan tietoa, mutta vain johonkin tiettyyn tarkoitukseen. Esimerkiksi jos multa nyt joku kysyy, että hei Päivi, että mitäs tehdään hyvä luento aiheesta puhuminen, että miten pidän hyvän esitelmän, niin otetaan vaikka tämmönen Juhana Torkin hyvä kirja nimeltä Puhevalta, kuinka kuulijat vakuutetaan. Ja sitten katsotaan täältä sisällysluettelosta, mitä täällä sanotaan, miten hyvä puhe rakennetaan. Seurataan näitä steppejä ja tehdään se hyvä puhe. Ja se oli siinä. Kiitos Juhana, hyödyllinen kirja. Eli silloin haetaan tietoa vaan siihen tiettyyn konkreettisen käyttötarkoitukseen. Ja joku multa on kysynyt, no onko sillä sitten väliä, että onko korkea uteliaisuus tai matala uteliaisuus ja miten sitten pärjää koulussa. Mutta meidän tutkimusten mukaan sillä ei oikeastaan merkitystä. Totta kai ne, joilla on korkea uteliaisuus, jaksaa ehkä kuunnella sitä opettajaa vähän pidempään ja pohdiskella asioita ehkä hiukan niin kuin omalla ajallaankin enemmän. Mutta toisaalta niin ne, joilla on hyvin matala uteliaisuuden tarve, niin pystyy keskittymään siihen, että mitä ehkä tentissä kysytään ja lukee ehkä vain tärpit. Ja pärjää siltikin tai siksikin niin hyvin. Eli sillä ei ole merkitystä. Sen sijaan, että jos haluat yliopiston professoriksi, mikä tarkoittaa sitä, että sun pitää lukea ja kirjoittaa paljon, tehdä tieteellistä tutkimusta, niin ehkä sitten on parempi, että on korkea uteliaisuuden tarve. Ja jos taas sun työ on aika sellaista konkreettista käsillä tekemistä tai konkreettista hyödyn etsimistä ylipäätään ja eikä aikaa jäädä pohtimaan asioita, niin ehkä siitä on sitten hyötyä, että on aika matala uteliaisuuden tarve. No niin tai näin, kaikki me halutaan oppia uusia asioita, mutta se, miten me halutaan oppia uutta, siihen vaikuttaa se, onko uteliaisuuden tarve vahva vai heikko tässä Stephen Ricen teoriassa. Joo, se oli uteliaisuus. Toivottavasti olet utelias kuulemaan lisää, sillä ensi viikolla meillä on mielenkiintoinen motiivi vuorossa nimeltä hyväksyntä. Tässä motiivi, kiitän ja kumarran. Tavataan ensi viikolla. Moikka! Eläimetkin on uteliaita. Niitä kiinnostaa monet asiat, mutta kyllä etupäässä ruoka. Vai mitä Nova? Milloin oot syönyt?